kirja, joka ilmestyy jouluksi, että siihen voisi saada tarinaa tästä pappilasta. Ja sitä tarinaa elävyttäisi aivan ihmeesti, jos viimeinen tässä pappilassa asunut ihminen kertoo jotakin omasta elämästään tässä pappilassa. Että minulla on siinä koko joukon faktaarista muista papeista vähän luettelun muodossa, mutta sitten se elävöittäisi joku tämmöinen pikkulytyika. No kerropa nyt sitten lapsuudesta tässä pappilassa. Sangen haastava pyyntö. Minkälainen perhe teitä oli? Kuinka monta henkeä teitä oli perheessä? Meitä oli isä ja äiti ja sitten mun sisko Anja ja sitten Anjan kanssa keskustelin tästä tilaisuudesta, niin hän on tuolla Valkeakoskella ja 2 lapsen äiti ja hän ei päässyt tulemaan tänne sen takia, kun hänen miehensä on nyt sillä lailla sairastunut, että hän ei voi jättää mihinkään häntä yksinään. No miten sitten muut huoneet? Sali oli ja ruokasali, sitten piispan kamarista puhuit, se on tuossa salin takana. Niin on, ja se on vähän näköjään muuttunut, se oli vähän pienempi ennen, että siellä oli tuplasängyt ja sitten oli semmoinen, minä en muista sitä, ei se Biedermeier, mutta joku vastaava kalustus oli siellä ja työhuone, joka on tuossa ton oven takana, niin se oli isän työhuone ja se oli semmoinen, että nyt olkaa hiljaa. Hän valmisteli siellä muun muassa saarnat ja kun hän oli Hollolan Rotareiden perustaja ja hän vähän niin kuin katsoi perään siellä asioita, niin hänellä oli niitä esitelmiä myöskin siellä. Ja sitten totta kai niin kuin kaikilla Rotareilla oli. Ja sitten kun oli sellainen tapa täällä Hollolassa, niin kuin varmaan muuallakin, että ajettiin Ruotsista semmoinen kummikunta. Ja Ruotsissa oli Arboga, eli Arboga niminen. Ja siellä oli sitten, kun isä oli kaksikielinen, niin Riina puhui silloin, kun hän tuli tänne Hollolaan tuonne Parinpeltoon asumaan, niin hän ei oikeastaan suomea kyennyt puhumaankaan, että se oli på svenska ja sitten hän opetteli sen takia hän sitten nimenkin Suomeen siis Aartioksi, kun hän oli Ström aikaisemmin. No mites puutunkin tähän, siis Rafael on Ström alkuaan ja hänen isänsä oli maanviljelijä Kirkkonummella. Mutta isä ja äiti kuolivat molemmat, kun Rafael oli vain 2-vuotias. Mikä oli tämä tapahtuma? No se oli hänen kertomansa mukaan se oli ihan normaali kuolema. Sen aikainen tauti. Että siinä oli minä en muista mikä kulkutauti oli revisi niille seudulle. Se Helsingin pitäjän kirkolla asustivat ja sitten ja Kirkkonummella myöskin ja se tuli sitten se joku kulkutauti ja vei kummatkin. Oliko se Rafael ainut lapsi? Ei. Siis tähän sanon, meidän Markus, meidän poika, niin on innostunut sukututkimuksesta ja nyt julkaisee nyt tammikuussa niin tästä suvusta kirjan. Ja siinä on mukana niin Akun serkku, siis joista me ei ole tiedetty mitään. Ja tässä on ollut just tämä, että kun niitähän oli lapsia, oliko niitä 7 vai 8. Ai niin. Ja tämä Rafael oli nuorin. Ja jostain syystä niin ne ei ole pitänyt yhteyksiä. Että nämä lapset niin hävisi kuka minnekin. Ja nyt tästä olisiko 2-3 vuotta sitten niin tuli sähköpostia tämmöiseltä
Birgit Rantalalta, että hyvä serkku, että hän nyt tutkii näitä asioita. Ja tämä on ollut hirveän mielenkiintoinen juttu, mutta tämä on myöskin kauhean niin kuin monimutkainen ja semmoinen, että mitä kaikkea siihen on sisältynyt. Että onko se ollut niin, että kun tämä Birgitkin tiesi, että puhuttiin, että Rafael Setä on olemassa, mutta sitten siitä ei niin puhuttu paljon niin muuta. Ja nämä esimerkiksi tämä Birgit Rantala, ne on ihan ruotsinkielisiä, että totta kai suomi osaa puhua kotikielenä ruotsi. Ja nyt ollaan kerran tavattu heidän kotonaan ja siellä oli sitten niitä muitakin sen puolen sukulaisia. No kukas Rafaelista sitten otti vastuun tästä 2-vuotiaasta pikkupojasta? Joku sisaruksista vai? Ei. Se oli semmoinen, kun nämä oli, niin kuin, miksi niitä sanottiin, torppareita. Niin tämmöinen Viiala-niminen pariskunta, jotka oli varakkaita ja niillä oli tämmöinen niin kuin turkis. Mikä se oli? Se oli kenkätehtaali. Miksi mut tulee turkis? Joka tapauksessa niin oli se Helsingin pitäjän kirkolla. Niin siellä tämä Rafael sitten asui. Niin kuin, ja ne otti hänet omaksi pojaksi, kasvatikseen. Ei niin kuin adoptoinut. Ja sitten mä muistan, että hän kertoi, että hän asui yksin jossain yläkerrassa ja pelkäsi kauheasti, kun siinä ei varmaan ollut semmoista niin kuin henkistä tämmöistä tukea, mutta ne lupasivat, että me luvataan kouluttaa sinut niin pitkälle, kun vaan ikinä niin kuin pystyt, että jos sulla on niin kuin kykyjä, että sen he niin kuin lupasivat ja näin sitten tapahtuikin. Ai niin, tämä on mielenkiintoinen tausta sitten Rafaelle, joka sitten opiskeli papiksi ja päätyi opiskeli lääkäriksi. Lopputenttiä vaille lääkäri Helsingin yliopistossa ja sillä on sikäli niin kun minähän kulin hänen mukanaan täällä pitäjällä, niin hän esimerkiksi kävi sairaskäynneillä. Niin hänhän katsoi niin kuin lääkäristä ja potilasta, että mikä sua oikein vaivaa. Ja kerran muistan tuolla, se on Herralaan mennessä on alamäki, siinä on se mäki, se on joku onko Maattola vai mikä se on se talo, niin siellä mies oli ihan vähissä, minä ajattelin, että se lähtee kohta. Niin isä katsoi sitä, kun se antoi sille viimeistä voitelua, eli ehtoollista, niin se katsoi, että ei, kyllä nyt pistetään miehen ilmaa takaisin, että ei ole lähdön aika vielä. Ja se meni siihen aikaan niin veivattomat puhelimet, ne oli erikseen sentraali oli ja se soitti sitten Lahteen yhdelle, silloin kaikki lääkärit oli tuttuja, niin se soitti yhdelle lääkärille, että nyt tarvittaisiin siihen tautiin lääkettä ja lääkäri sanoi, että mene sinne Ilves-apteekkiin, että sieltä ne antaa mitään reseptiä siihen aikaan niin joutanut hakemaan. Ja, niin, me mentiin, sitten minä hyppäsin Jousille mukaan ja mentiin, se meni sinne Ilves-apteekkiin, oli tuttu apteekkari siellä, morjesteli vaan siellä ja sanoi, että onko tänne soittanut se ja se lääkäri. Ja, juu, on soittanut, tässä se on se lääkäri. Sitten lähdettiin takaisin sinne, oliko nyt Hankaa sitten se paikka ja se oli ihan jo illassa se kaveri sitten siinä sängyssä eikä se oikein tajunnutkaan enää mitään. Niin isä sanoi sille hyvin niin kuin, tällä lailla jämerästi, että sinä ei ota nyt kitistä eikä kiukutella, sinä otat nyt nämä tabletit. Ja se otti siitä. Sitten illalla tänne
tuli puhelu, että mitäs lääkettä sä annot, kun nyt se hymyilee. No Rafael, toimiko hän lääkärinä sitten? Ei. Oli lopputentti ja vaihdelääkäri. No sitä hän vaihtoi teologiseen ja opiskeli papiksi. Joo. Missä hän oli ennen kuin hän tänne tuli? Hän oli 34-vuotias tullessaan Hollolaan. No muun muassa Haminassa. Ja sitten mä en muistakaan ihan kaikkia asioita, mutta Haminassa oli ja mä en muista sen papin nimeäkään, mikä oli sillä niin kuin työkaverina siellä. Ja Ansteen, niin. Ja Ansteen oli tämmönen niin kuin miksi herännäistä sanotaan, se oli mitäs herännäistä sanotaan? No niitä on niin monenlaisia. Me käytiin silloin tällöin aina siellä merenrannalla saunomassa ja istuttiin saunan lauteilla, niin ei yhtään sanaa siitä, mikä olisi koskettanut sitä arkaa paikkaa, että ne oli hyviä kavereita. Ja sitten kun hänellä oli sota-ajalta, niin hän joutui organisoimaan semmoisen ringin, ketkä kävi tervehtimässä joukko-osastoja, niin siihen tuli tutuksi sitten myöskin tämä hengen viljelijöitä ja se oli niin kuin kun hän oli semmoinen, pitikö nyt sanoa, avoin ihminen. No mites, minä kysyn tätä Rafaelia ennen kuin lasketaan puhumaan omasta lapsuudestaan. Miten Rafael meni naimisiin? Milloin? Minä en niitä vuosilukuja nyt muista, mutta äitihän on peräisin tuosta Anttilan katu 5 tuosta Lahdesta. Meni naimisiin sun isä oli 54-vuotias, kun sä synnyit. Joo, mutta ensimmäistä kertaa mennyt silloin. Äiti oli 30. Eikö tästä vaan lasken, että mikä vuosi se olisi ollut? 46 olet Mutta Rafael oli ollut aviossa ennen Joo. Sieltä on yksi tytär sitten. Ja tytär on taas sitten naimisissa yhden oli niin pääkaupunkilaisen huippulääkärin kanssa hän asuu vieläkin Helsingissä. On kuollut. Joo. Tuosta sen verran yksi kysymys vaan taaksepäin, että oliko joku erityinen syy, kun Rafael oli lähes lääkäri, että oli niin kuin pientä vaille valmis ja sitten ryhtyi opiskelemaan teologiaa sen jälkeen, niin oliko siinä joku erityinen yksittäinen syy nähtävissä vai oliko se noin pidemmällä aikavälillä kehittynyt näkökulma? Minun täytyy nyt hämärällä muistilla sanoa, että tämmöisiä asioita puhuttiin aina tuolla saunassa, kun käytiin kylvämässä ja hän kerran valotti tätä puolta, että hänelle tuli semmoinen, kun hän oli Norssin oppilas ja hänelle tuli siellä, hän näki ja siellä oli sellainen yhteiskuntarajan semmoisia väärin sanoo ei-toivottuja, mutta semmoisia elämälle rajatapauksia, niin hän ajatteli, että kyllä jonkun täytyy sovittaa sanansa noillekin. Ja hän niin kuin siitä sai sen kimmokkeen sitten opiskelemaan teologiaa. Mä luulen, että siinä on siis tämmöinen auttajan niin näkökulma, että ensin
ajattelin, että se olisi lääkäri, joka olisi se oikea, mutta sitten tuli nämä muut asiat sitten, hengelliset asiat, tärkeämmiksi. Joo, no sitten päätyi Hollolaan yllättävästi sieltä Uudeltamaalta ruotsinkielisestä ympäristöstä puhtaaseen suomenkieliseen pitäjään. Niin. Miten kertoi hän koskaan, miten tämä kotoutuminen tapahtui täällä? No, kotoutuminen tapahtui oikeastaan hirveän hyvin. Hänellä oli tämmöistä empatiaa moneen tahoon, että hän keskusteli muun muassa Messilän ihmisten kanssa ja samaten tässä kylällä oli tuttuja, ei tuttuja vaikka kuinka paljon ja se kimposi sieltä luonteesta. Että ei sitä voi niin kuin 1-2 sanoa, että se on tosta ja tosta ja tosta ja tosta, vaan se oli semmoinen moni-ilmeinen ilmiö. Joo, niin varmasti oli, mutta mä ajattelen kirkkoa, joka mulle tavalla lähenee, että Rafael siis niin pian kuin hän siis 26 tänne tulee, niin 30-luvun alussa sitten hän kirjoittaa kirkosta oman oppaan ja sitten saa aikaiseksi sen valtavaan restaurointityön ryhdytään. Hän junailee yhteydet sitten tutkijoihin, museovirastoon ja tutkijoihin siellä. Ja hän on silloin sitten vielä alle 40, niin mä mielestäni se on sitten aika hyvin päästy sisään. Joo, siis ihan hirvittävän monilahjakas ihminen ollut, kun ajattelee kaikkea näitä ihan musiikista lähtien niin kuin jotenkin kaikki. Kadehdittavaa. Onneksi nyt on vähän periytynytkin. Joo, mulla on henkilökohtainen muisto Rafaelista ja Valdeni Langosta, jotka olivat erilaisia hyvät ystävät, toinen ortodoksi ja toinen luterilainen. Kun menivät kaupunkiin, niin ne ajoivat Messilän mäen ylös ja siinä päärakennuksen edessä, kun se on iso ympyrä, ne kiersi sitä niin monta kertaa, että joku ehti tulla ovelle pyytämään kahville. Jos ei kukaan tullut, meni kaupunkiin, jos tuli kaupungista, niin tuli uudestaan tarjoamaan itseään kahville. Ja sitten oli aikaa yllin kyllin. Ja se meni ajattelua, että hyvän aikaa, että jollakin oli aikaa, siis 60-luvulla tällä tavalla, että kirkkoherralla ja hyvällä ystävällä lähdetään yhdessä kaupunkiin. Joo, vapaa päivä kummallakin. Kukaan ei uskaltaisi nykyisin tehdä sitä. Ei todellakaan, koska jokaisella täytyy tehdä tuottavaa työtä joka hetki. Joo, siis tavattoman lämmin muisto mulla henkilökohtaisesti hänestä. Se oli isällä tämmöinen niin kuin leimaantava piirre, että esimerkiksi vaikka Valde oli ortodoksi, niin hän ei toisin ajattelijoita niin kuin halveksunut koskaan. Että hänellä oli aina se, että onko ihminen aito vai ei. Se oli niin kuin se tärkeä asia. Ja mä oon jälkeenpäin vähän harmitellut, että mä en, tietenkin mä olin silloin vävy, ja silloin tällöin tavattiin siis sen yhteyksissä tai aikaisemmin kun tyyläsin, niin oli ollut niin sitä asemaa tai sitä tietoa tästä pitäjästä, että mä olisin voinut lypsää Rafaelista irti vaikka mitään, niin kuin jälkeen ajattelee, että hyvänen aika, kaikki jäi se lypsämättä, mutta se on tietysti lypsänyt niin, että anna tulla. Joo. Niin. Mutta palataanko nyt sitten tähän sun lapsuuden muistoihin ja puhuttiin jo tästä talosta, että missä oli mitkäkin huoneet. Nyt tätä on muokattu koko joukon. Tuossa on vessat, isot vessat, naulakot. Mitä siinä oli esimerkiksi siinä kohtaa? No, jos lähdetään tuolta, täällä pitää sanoa, että Porstuan puolelta, niin menee oikein. Niin tuolta kun tullaan, mistä tullaan sisään, se oli halli nimeltään. Ja siinä oli tietenkin semmoinen aika iso tämmöinen vaatehuone.
johonka ihmiset laittoi noihin, mikäs tää on tää pukupuu, takkiinsa ja sitten kun oli esimerkiksi täällä vihkimyksiä, niin morsian pukeutui siellä yleensä. Eihän tullut monta kertaa pihalle parhaimmissaan, vaan täällä pukeuduttiin sitten. Ja se oli vähän semmoinen joskus, että morsian kysyi aina isältä ennen kuin astui saliin, että no, kelpaako tää? Ja se oli vähän semmoinen, niin kuin, siinä tuli vähän semmoinen koominen tilanne, kun morsian kysyi papilta, että miltä tämä nyt näyttää. No ei isä osannut muuta kuin nyökytellä päätä. Juu. Ja toi eteinen sitten, tai halliksi sanottu, niin se oli semmoinen, jossa ei oikeastaan mitään toimituksia tapahtunut muuta kuin se vaateasia, päällysvaateasia, että näissä muissa huoneissa, tuossa on, ton oven takana on niin sanottu serveeraushuone. Me sanottiin serveerihuoneeksi, se on tuossa Svenska också ja se niin kuin toimi meillä arkikäytössä ruokasalina. Että se oli semmoinen, mutta sitten kun meillä oli semmoinen valtava iso koira, Tanskan dogi, se oli valtava kokonainen koira, niin se nukkui siellä sitten, se oli oma hetekka siellä ja se oikas sinne, niin se oli ihan täsmälleen se hetekan pituinen. No oliko tuossa hallissa yleisövessa? Ei ollut sisävessaa pappilassa. Sisävessä oli toi, mitä me käytettiin, se oli keittiöön mennessä, niin siinä vasemmalla heti. Mutta vieraille ei ollut? No sitä käytti vieraat. Siellä käytti vieraat. Ja talossa oli yksi vessa? Yksi vessa, joo. Ja sitten isäs kun harrasti valokuvausta, niin hän sitten kehitti niitä kuvia siellä vessassa. Niin. Täällä oli joskus kuulemma aika vaikeaa, kun oli varattu. Niin, täällä oli pimeys, oli pannuja. No vielä tuosta hallista kysyn, sitten kun tuossa on pitkä naulakko, niin oliko sen paikalla jo yksi huone vai oliko se? Eikö, kun se oli suoraan kun tullaan sisään, niin se oli siinä se vaatehuone. Siinä on ollut huoneita tuossa. Niin, kun siitä lähdetään sitten tonne päin. Niin... Tonne päin on makuuhuone, eikä vanhempien makuuhuone, sitten on lastenhuone, että se tulee jo tänne puolelle. Joo, piispahuone. Piispahuone ja tämä sali ja tämä ruokalli ja niin poispäin. Ja meidän sisäkön huone oli tuolla keittiön päällä olevassa huoneessa. Siellä ullakolla? Niin. Joo. Se oli ihan huone, ihan hyvä huone. No oliko keittiö yhtä iso kuin nykyinen keittiö? No minä en ole käynyt tai minä en muista sitä. Mutta sen mä muistan, että kun tuolla Rappulan viereen naapurissa oli semmoinen kuin Aino Jokinen, joka oli pitäjäkokki. Niin hän oli elementissään, kun hän pääsi tuonne keittiöön ja sitten alkoi tapahtua, että siellä oli iso leimin uuni, siellä hän aina laittoi sinne oikein kunnon tavarat ja oli iso kellari siellä. Ja minä en tiedä, onko niitä enää olemassakaan, mutta siellä Jokisen Aino oli semmoinen sympaattinen henkilö, että hän laittoi aina joulusahdit meille ja
ne oli oikein makeaa, hyvää ja semmoista ei alkoholipitoista sahtia, mutta todella hyvää. Sitten hän teki pienessä maitotongassa vielä niin sanottua miesten sahtia. Ja siihen minulla ei ollut mitään asiaa koskea. Se oli sitten ihan erikseen. No mites, oliko silloin kirkkoherran virasto sitten tuolla talon tuolla päässä? Ei, kun se oli kirkkoherran virasto oli tuossa työhuoneessa ja kansliassa. Kansliahan on tuossa, mennään se on, onko se olemassa enää se niin kuin palosuojattu? Okei, eli kanslia oli silloin jo tuo keittiö. Missä keittiö oli sitten? No, kanslia oli tuosta työhuoneesta päin suoraan kansliaan. Ja se oli noin vahvat ovet. Ja sitten keittiö oli tällä puolella. Keittiö on tällä puolella. Joo. Sillä Engströmin aikana hän oli kirkkoherran virasto talon tuolla päässä, niin kuin oma rakennus. Joo, mutta se oli jo purettu pois. Se oli purettu pois, joo, ja kanslia tuli tähän keittiöön, tai tähän, muistatko tämmöisen ajan? Sitten tämä uusi pappila tehtiin, niin tähän muutettiin sitten se. Joo, mä muistan ne seinät, se oli kirkkoherran virasto oli siinä. Okei. Että jossain vaiheessa siinä, kun Engströmistä aika jätteen ennen kuin Rafaelista tuli, niin kirkkoherran virasto muuttui tähän taloon, eikä ollut ja purettiin pois se lisärakennus tuolta. Siellä meillähän on Engströmistä semmoinen valokuvakin, jossa hän istuu siellä kirkkoherran virastossa, joka on kuvattu niin kuin teidän lastenhuoneessa. Joo. Ahaa, no tuo pitää selvittää, missä välissä se on purettu pois. No, pienenä poikana, minkälainen sun päiväsi oli täällä? Tässä puhuttiin juuri tämmöisestä monisanaisuuden välttämisestä. Ehkä se on niin kuin syytä valaista, että minä olen helposti luisumassa sinne tielle, kun puhutaan siitä asiasta. Oliko sulla kavereita täällä? No oli. Täällähän oli sekä Lahdesta että täällä Hollolasta, niin kyllähän meillä oli aina toimintaa. Kun sä olet 46 syntynyt, niin miten voi muistaa semmoista vaihetta, kun Kivennavan kirkkoherra on asunut täällä. Tämä oli vuoteen 1948 Kivennavan kirkon Minkä kylä. niminen? Emme tiedä nimeä. Savolaisen Jokke on kertonut, että asui jossakin täällä. Ja mutta kävi heille saunassa, kun oli kivennavalaisia, niin kävi heitä tapaamassa. Minä en muista Kivennavasta muuta kuin, että sen isä kertoi niin kuin Kivennavasta. Se isä tunsi sieltä Kivennavalta niitä esimerkiksi pappeja ja koulutushenkilöitä ja se kertoi siellä, minkälainen mentaliteetti heillä oli. Joo, tämä on jotenkin semmoinen vaihe, että Lehtosen Erkki ei tiennyt lainkaan tästä vaiheesta, että tämä on ollut Kivennavan kirkon kyllä vuoteen 1948, jolloin nämä siirtoseurakunnat lakkautettiin. Joo. Ja Savolaisen Jokke on meille vaan kertonut, että täällä oli missä se asuu? Ne sanoi, että jossain pappilassa, että onko tässä sitten ollut, kenties tuossa sivurakennuksessa ollut sitten tälle evakkokirkkoherralle paikka. No muuta asujaimistoa minä en tunne tuosta sivurakennuksesta muuta kuin se, että siinä oli Sulo Hemmilä, joka oli meidän niin kuin, miten sitä sanotaan, päiväläinen tai työmies tai noin poispäin, niin asui siinä perheen ja sitten siinä asui yksi semmoinen, sanottiin Jarvan mammaksi, semmoinen vanha naishenkilö, jolla oli semmoinen pieni huone siellä, jolla ei ollut mikään paikkaa mennä, niin otettiin siihen ja sitten muun muassa Kangasalan urkutehtaan niin asennusporukka, kun ne rakensi tuonne
uusia urkuja. Niin 51. jotain semmoista, niin asui siellä ja ne aina houkutteli minua sitten sinne, että he saa virittää, niin minä soitin, kun mä kävin Lahden musiikkiopistoon ja minä jotakin korvakuulolta pääasiassa ja soittelin niille kaiken maailman, mitä ne toivoi, että kun ne toivoi, että minä jotain Viihdytit virittäjiä. virsiä soitin, kaikki, tai kaikkia virsiä, mutta suurimman osan, kun koulussa laulanut niitä ja niin poispäin. Ja osasin soittaa ja sitten kaikki nämä, olin kirkossa kuunnellut näitä eri toimitusten musiikkia, niin esimerkiksi tämä on ihan lyhyesti vaan, niin isä piti yhdelle hääparille semmoista harjoitusta tuolla alttarilla. Ja minä sanoin, että kun mentiin ylös mäkeä, niin sanoin isälle, että haluatko, että minä soitan Mendelssohnin häämarssin. Ja että onko se sen opetellut? Mä että no kyllä minä kuulankin osaan, mutta ei se soi yhtä kauniisti. Minä olen olla urulla soittanut sitä Mendelssohnia ja se soi paljon paremmin. Ja sanoin, että no jos menee virheettä, niin hän nostaa sormen syötettä, että nyt se nosti sormen ja minä annoin tulla sen sieltä. Niin se oli se sulhanen sanoi, että kuka siellä soitti niin kauniisti häämarssin, että se oli harjoitus vaan, niin se tuli teksteen. No mahdotko toimia sitten varakanttorina? En minä toiminut, mutta soitin mä tuolla Lahden konserttisalissa, niin siinä yleisötilaisuudessa niin soitin klarinettia sitten myöhemmin. Kerronko? Mikä? Tästä papista, tämä joka asui Auteren nimeltään. Autere. Niin. Tuli, siis sanotaan Andreasta tuli kamalan kylmä. Eli idästä. Kylmä ilma tuli reessä, iso susiturkki päällä. Ja niin näitä niin papereita tässä ja virallisia papereita oli se reki täynnä. Ja asui tuossa pihassa jossain tuvassa, mutta ei ollut kauan aikaa. Okei, se on muista hänellä on. Joo. Täytyy tätä vielä selvittää. Tosiaan niin muistan, että on 5 vuotta vanhempi. Joo. Sitten siitä, että missä isässä on ollut pappina, se on ollut Hämeenlinnassa. On se sielläkin. Ja sitten oli Suomenlinnassa, niin kuin, oliko se sitten niin kuin sotilaspappina? Joo, ja Hämeenlinnassa oli sotilaspappina. Ja sitten niin kuin se Hamina, mutta se, mikä sen Haminan nimi oli? Oliko se Vehkalahti. Joo. Joo, tässä kivenä vastaan tietää se, että jos talvisodan evakkoon lähdettiin, niin kylä oli jo tyhjä, niin kanslisti ja hankki jostakin hevosen kirkolle ja kaikki kirkon kirjat pantiin siihen hevosen rekeen. Ja kanslisti ja se kuski lähtivät evakkoon. Ilman sen kansliin toimenpidettä kaikki olisi jäänyt kivenavalle. Sitten suomalaiset tuli ja poltti kirkon, kun venäläiset oli tulossa. Kenties sama reki tuli tänne asti sitten näiden kirkkojen kanssa. Sitten hän muutti sen jonnekin, missä oli muita näitä kivenavalaisia. Joo, siirrettiin sitten tuonne Kangasalle. Joo. No niin, tämä mielenkiintoinen. No sitten mitäs muita rakennuksia tässä oli? Siis teillä oli navettakin. Joo, se oli tuosta kun mennään ajan vierellä tonne, niin se oli siellä niin kuin, ehkä 50 metriä. Paljon siellä oli lehmiä? No, vakituiseen siellä oli 5, mutta oli siellä, kun äiti oli agronomi, niin se oli vihkiytynyt niihin asioihin, niin oli siellä parhaimmillaan 10. Ja sitten oli porsaita ja oli vasikoita ja sitten olihan meillä aina sitten hevonenkin, jolla isä kulki sitten tuolla pitäjällä.
Tahti. Niin, se oli Siitä mä oon kuullut paljon. se oli meidän suosikkihevonen. Se oli musta väriltään, aivan pikimusta ja se oli minun kaveri. Kun maataloutta oli näin paljon, niin eihän Rafael pystynyt, tai oliko hän itse innostunut sitten hoitamaan sitten Pappelan peltoja. Pellothan riistettiin karjalaisille, että miten tämä toimi, tämä maanviljely. Oli meillä niin kuin palkkaukseen liittyvänä oli 5 hehtaaria. 5 hehtaaria vaan, joo. Ja no esimerkiksi tuossa päässä oli just niitä peltoja ja sitten niitä oli tuossa rannassa oli pikkuisen ja ei se syyttänyt isää mitenkään se maanviljely. Kyllä nyt noiden maajussien kanssa pärjäs jutuissa, mutta se oli vähän semmoista pinnasta raapasua, että ei se ollut mitenkään niin kuin, että se olisi esimerkiksi toi Pätielän Paavo, joka oli tuon Pyhäniemen kartanon isäntä, niin sehän oli oikein henkeen ja vereen saakka maatalousihminen ja samaten minun äitini oli, kun se oli agronomi, niin se oli, mutta ei ne keskenään, niin siitä asiasta kyllä iraatteli, että no, kyllä se vilja itäähän ilman hänen tietoakin. Että. Jos tuli mieleen, mä en tiedä, onko se tiedosta, miten nämä tapasivat tämä Akun äiti ja isä. No, ei. No se Maija oli harjoittelijana tuolla Messilässä, opiskeluharjoittelijana. Siellä se sitten iski papin, sillä oli kuulemma monta tämmöistä ottajaa olisi ollut, joku oikein kaunis diakonissa. Ja mä kuulen. Anoppi kertoo. Joo, että Rafael oli tosiaan, se oli 50, vähän meni 50, hetkinen, Eikö se ole 5 heloa? 44 hän on ollut, kun hän meni naimisiin, koska ne oli 10 vuotta naimisissa ennen kuin Aku syntyi. Ja tässä oli tämä adoptio oli tässä sitten niinku. Joo, ja Anoppini puolestaan tunsi Maijan, koska hän opiskeli myös agraariksi, mutta vaihtikin sitten kielitieteelliseen. Ja hänen miehensä oli agronomi ja Anoppini koko loppuikänsä oli tässä agronomien yhdistyksen mukana. Olematta itse agronomi, mutta hän on agronomin leski. Ja sen takia mä kyllä tunnen myös Maijan niistä piireistä sitten vielä siis 70-luvulla, vielä 80-luvullakin. Ihan mainio juttu. Mutta tämä oli hauska kuulla, että Maija oli niin innokas lehmien kanssa, että 5 hehtaarin tilalla oli 10 lehmää. Se oli maksi. Joo. 5 oli. Teillä on aikamoinen maitotalous. Teillä on aikamoinen maitotalous tässä. Kutajoessa on semmoinen autoilija, kun Auranen oli. Niin se ajoi sitä maitoa aina ja Auranen otti aina sen, ne tonkat, mitä oli, mä en muista montako tonkaa oli, niin vei Lahden meijeriin. Joo, siitähän on ilmakuva, onko se 52 vuodelta, mikä on teidän ravintolan seinällä, eli liittyy just näihin sun nuoruusvuosiin, jossa näkyy nämä pellot tässä kirkon takana. Joo. Ja hiukan onko sillä joku lehmäkin vielä sillä niityllä siihen aikaan? Joo. No sitten tuossa Hautausmaan lainuksen paikalla oli puimala, eikö se ollutkin? Joo, oli. Joo. Siinä tapahtui 50 vuotta sitten seurakunnan 750-vuotisjuhlien kahvitus. Joo, muistan hämärästi. Aha. Ihmisiä oli paljon. Oli niin paljon. Että se oli vähän, se rupesi käymään minulle vähän hengen päälle jo niin kuin hengästymään päin, että niitä oli niin paljon. Että ne täytyy olla aina niin, ei siihen aikaan minulla kravatti ollut, mutta muuten tarjolla kaulukset suotana. Että
ihan jäptiä hommaa. Etelä-Suomen Sanomien mukaan oli 3000 ihmistä täällä. Ja Marttoja piti hoitaa kahvitus ja Okerosti Marketta kirjoittaa pöytäkirjansa, että kaikki loppu kesken. Varmaan. Joo, sitä oli iso touhua. Minäs vuonna se on? 50 vuotta sitten, eli 63, elokuun Joo, 18. täällä silloin pyörin. Kesänkin ollut tuolla, vaan ollut vuoden vanhasta. Särkänniemessä. Ja mä oon ihmetellyt, että minkä ihmeen takia mä en ollut mukana noissa jutuissa. Ja sitten me yritin selvittää, milloin ne juhlat oli. Ja sitten mä selvisi Edlarista, löysin jutut. Me oltiin Kaaran kanssa häämatkalla silloin. Ja Anope ei ollut millään tavalla sotkenut meitä siihen juhlaan. Muussa tapauksessa me olisi oltu ilman muuta junailemassa jotakin. Hän junaili sitten kutsuvieraiden ateriaan tuolla Suovissa. Hän oli tyystin hiljaa koko juhlan järjestelyistä, koska me asuttiin Helsingissä ja sitten meillä oli Rafael vihki meidät täällä siis 50 vuotta sitten ja sitten me lähdettiin pari viikkoa sen jälkeen vasta häämatkalle, joka oli sitä, että Kaarna meni pohjoismaiseen sosiologikongressiin ja minä menin Euroopan IFien kokoukseen. Me yhdessäkin oltiin välillä Norjassa. Ja silloin nämä juhlat, jos meillä ei tiedä mitään. Ja Rehula väittää, että mä olisin ollut juhlassa mukana ja Tellerois sanoi, että on just mennyt kihloihin. Hän muistaa kyllä väärin. Mä tiedän, kyllä milloin me mentiin kihloihin, milloin me vihittiin. Me oltiin häämatkalla. Minä muistan muuten semmoisen, en mä mitään erikoista juttua muistan Tellervon mentaliteetin, se oli jänti. Ja sitten oli että hänen äitinsä oli kanssa siellä, semmoinen vanhempi. Aino. Niin. Ja en mä nimeä muista. Ja Tellervo oli semmoinen, se sai kyllä asiat luistamaan. Kyllä. Vanha maisteri, joo. Oltiin Tipalas yhtä aikaa, mä olin vaan sen verran nuorempi, että kuitenkin. Joo. Okei, tästä talosta vielä, niin mä muistan, että tässä salissa oli pitkä kustavalaissohva. Niin oli, joo. Ja erikoispitkä, siihen mahtui monta ihmistä. Oli, joo. Mä oon Tellervan kanssa ollut täällä joku siis ennen kuin me mentiin naimisiin, täytyy olla 60 tai 61 tai 62, niin jotain kotiseutuasioita Rafaelin kanssa, että piti palaveria ja minä sitten olin autonkuljettajana ja muistan sen sohvan, se on pitkä sohva. Mihinköhän se joutui? Se oli varmaan siis, eiköhän se ollut sun siellä Vuorikadulla? Eikö se ollut se, mikä oli siinä ikkunan? Oli. Valkoinen sohva, joka meni, se oli ihan koko sen huoneen levyinen. Ja se meni kyllä nyt tämän, niin kuin melkein kaikki muukin, niin tämän Akun siskolle, Vatasille ja... Ne myi sen. Niin varmaan niin kuin muutkin. Se on semmoinen ilmeisesti 6 ihmisen sohva. Niin oli, joo. Jos semmoinen pappilan salisohva. Joo. Se oli semmoinen sohva, että kun oli noita isoja kokouksia, niin siinä se oli ihan, kun ihmisiä olisi pinkattu siihen, se oli niin täyteen. No kerro nyt elämästä sitten tässä pappilassa. Teitä oli suhteellisen pieni perhe, teillä oli sisäkkö, teillä oli sitten maatyömies, joka vastasi jutuista, joka hoiti sitten tietysti navetan lantahommat ja niin edelleen. Joo. Oliko muuta henkilökuntaa? Ei suorastaan ollut, koska me oltiin aika omatoimisia. Ja sitä omasta elämästä, miten se synkronoituu siihen joukkoon, niin tuli semmoinen, minä jouduin välillä semmoiseen vähän ehkä kyseenalaiseen tilanteeseen, kun minä olin kanssa vähän pomottaja ja rupesin ottamaan asiaa niin kuin omaan käteen, että tämä nyt tehdään näin. Ja esimerkiksi kun meillä tehtiin tuolla heinätöitä ja sitten minähän menin, kun hevoset oli minun ystäviä, niin minä menin hevosta taputtelemaan ja
sitten kun harvakonettari liikkua, niin minä hyppäsin pukille ja ajelin sillä sitten heinää kasaan. Ja se ei ollutkaan se ihan kaikkien mieleen. Ja en minä kenenkään päälle mennyt ajaa enkä mitään muutakaan, mutta se oli vähän semmoista, että... Olen miettinyt tässä nyt, kun on tämmöinen urani tehnyt tässä lastensuojelun ja sosiaalitoimen, terveystoimen alalla, niin miettinyt kauheasti sitä, että kyllä Lakulla on ollut aika erikoinen lapsuus. Tässä, kun nämä lehmät myytiin ja näin, niin Maijahan lähti, oliko se nyt Liperiin töihin 57 tai 58. Siinä oli auskultoinnista kysymys, siinä opettajan näytteiden teosta. Koska hän ei kertomansa mukaan, niin hän sanoi, että kun hän haki agronomin paikkoja, niin hänelle sanottiin, että ettei ruustina mitään niin kuin työtä tarvitse, että siinä on ihan tarpeeksi ison pitäjän ruustinana, että hänet aina niin kuin sivuutettiin. Ja hän sitten halusi töitä tehdä. Mä en tiedä, oliko hän sitten jotenkin turhautunut tässä jo. Niin, opettaja luonne, kun hän sanoi, että näin ja näin. Ja sitten niin, oli 2 vuotta tosiaan siellä ja kävi kotona, oliko se nyt kerran 2 kuukaudessa tai jotain. Ja siis näähän oli sitten isän kanssa täällä niin, no Anja oli isompi silloin, mutta sä oot ollut just semmoisessa kriittisessä iässä tommonen esimurrosikä. Niin. Ja isä oli kauhean kiltti. Niin kuin Anja muisteli eilen just sanoi, että isähän heidän kanssaan aina leikki ja opetti keittämään kahvia ja tekee jotain puroihin, jotain tämmöisiä näitä myllyjä, niin, vesimyllyjä. Vesimyllyjä, joo, että äiti ei semmoiseen niin lähtenyt. Niin mä nyt ihan suoraan sanon, mitä nämä asiat on ollut, niin sitten kun äiti tuli tänne, niin täällä pistettiin kurin palautus ja ne on ollut tosi kurjia paikkoja sitten, että niin kuin äidin ja pojan välillä, että kun kaikki oli sitten mennyt niin kuin pieleen hänen mielestään, niin kyllähän varmaan tuolla luonteella niin on tehtykin ihan niin kuin aika itsenäisiä päätöksiä. Ja isä varmaan halusi olla aika paljon kirjoitti ja näin. Ja Aku oli paljon tosiaan silloinkin vielä isänsä mukana pitäjällä eri niin kuin tilaisuuksissa ja näin. Että Mikä oli Maijan tavoite siis auskultoida opettajaksi, maatalousaineiden opettajaksi? Ei vaan, hänellä oli maantiede ja uskonto. Joo, hän otti mullekin Tipalassa milloin mitäkin. Oli vähän semmoinen, että niin kuin, ei hänellä virkaa ollut koskaan, että nämä oli sijaisuuksia, mutta ne oli kuitenkin vuodenpätkiä tai enemmänkin. Että tosiaan opetti luonnonhistoriaa joskus uskontoa ja mitä nyt sitten ruustinnan. En tiedä. Mutta kyllähän sitten kävi kesäisin jo silloin, kun me oltiin naimisessakin, niin muistan, että oli tämmöisessä koulutuksessa, mitä tässä täydennyskoulutuksia tai tämmöisiä. Mutta opettajana hän sitten oli niinku pitkäänkin. Niin. No 64 te muutitte Lahteen. Eikö niin? 64? Joo, Lahteen sinne. Joo. 64 muutitte Lahteen. Mutta Rafaelhan lähti kirkkoherraksi Merimaskuun. Niin joo, se oli minä muistan sen jollain lailla sen tilanteen, kun hän oli tutkija luonteeltaan ja hänen piti sitten, minä olin hänellä Hanslankarina Turun tuomiokirkossa ja hänen piti tutkia sitä ihan samalla lailla kuin Hollolan kirkkoa, niin tutkia sitä ja
sitä varten hän Merimaskuun meni, että hän toin sanoi, ajatteli, että no semmoinen pikkuinen kunta siellä tai seurakunta, niin hän pystyy sieltä niin kuin käsin käymään Turussa. Ja sitten meillä oli erittäin hyvä perhetuttu kirjailija Toivo Lyy, joka oli naantalilainen. Ja hän niin kuin kaverasi Toivon kanssa aika paljon. Ja esimerkiksi Hollolan kirkon kuvissa, niin Toivo Lyy on stilisoinut sitä tekstiä aika paljon, kun sehän on aika paljon sitä tekstiä kirjoitettu. Niin hän Toivo Lyyhän oli täällä paljon kanssa ja samaten kun oli Martti Similä, joka oli Lahden kaupunginoikeustelin kapellimestari. Niin ja täällä on siis just Akilla oli paljon tämmöisiä ystäviä, jotka oli taiteilijoita ja näin, ja jotka tuli tänne. Mä oon lukenut niitä kiitoskirjeitä ja muita valokuvia, mitä ne on lähettänyt, niin että he sai levätä täällä, niin olla ja rauhoittua ja keskustella sun kanssasi tai teidän kanssanne yleensäkin, että tää on. Missähän ne täällä oli, kun mä ajattelin, että eihän täällä loppujen lopuksi niin montaa huonetta ollut. Että piispan huoneessa ne asui. Piispa aika harvoin oli huoneessaan niin, että se oli vierashuone. Miten Rafael oli sitten Merimaskussa? Hän oli 72-vuotias jäädessään täältä eläkkeelle ja lähtiessään Merimaskuun, eikö se ollut? Joo, hän oli muistaakseni vajaan vuoden. Oli se musta enemmän kuin vajaan? Minä muistan sen, että kun mikäs vuosi se nyt sitten olisi ollut? 64. 60. Se on lähtenyt. Koska mä muistan siitä, että kun me oltiin menossa Kihloihin, niin sä lähdit viemään mua sinne Merimaskuun niin kuin näytille. Kun tästäkin tuli vähän ongelma, kun Maija oli mun opettaja, niin en tykännyt yhtään, että noin kamalan nuoret kakarat niin Kihloihin menee. Ja tästäkin oli tässä oli kaikenlaista rehtorin puhuttelussakin. Mutta joka tapauksessa silloinhan sen täytyy olla, kun me ollaan 66 menty Kihloihin, siis virallisesti, ja 65 varmaan salakihloihin. Niin, ehkä hän sitä heti lähtenytkään, siis 64, vaan ehkä vasta 65 lähti sinne, joo. Ja Maija oli opettajana tietysti, joo. Ja Rafael meni sinne, missä on kaikki Suomen keskeään kirkot. Hän halusi tutustua niihin perusteellisesti vapaa-aikanaan. Ja hän oli joku tuttava oli siinä niin kuin mukana siinä Turun tuomiokirkon tutkimisessa. Mä en muista, että kuka siellä oli, mutta kun vei hänet aina joskus sinne, niin siellä oli aina joku semmoinen, joka morjesteli, että terve. Mä oon Karinan kanssa käynyt sitten jonain, en pysty muistamaan sitä milloin Varsinais-Suomessa ajettiin Merimaskuun, jotta olisi tavattu Rafael, mutta ei ollut tavattavissa. Mutta että se täytyy olla sitten 65 ehkä tai jotain tämmöistä. Hän asui siinä Merimaskun pappilassa. Se oli viehättävä paikka. Oli hieno paikka ja minä muistan sen, kun mä hommasin isälle sitten auton, kun se oli autoa vaille ja minä ajattelin, että kyllä nyt joku kottero sille löytyy Lahdestakin. Ja muistan sitä firmaa, mistä se löytyi, mutta semmoinen pieni loite löytyy sille. Ja sitten se oli ihan ehjä auto. Kaikin puolin niin kuin ihan timmissä. Ja minä ajoin sitten isälle näytille, että tässä olisi nyt semmoinen kaksipyttyinen,
ei käy niin kuin pussin päälle, että vaikka siellä liikkuu vähän enemmän ja aina lähtee iloisesti käymään. Ja se oli ilmajätteinen ja se oli Borgwaardin tehtaan tekemä. No, minä sitten, se oli etuinen, niin minä ajattelin, että mä olin silloin jo vähän niin kuin näitä autourheiluasioita harrastanut ja minä ajattelin, että minä käyn kokeilemaan, miten etuvetoinen menee ja olin Merimaskun sitten ja niin se karkas käsistä ja meni kumoon sinne ja aika siivottomaan kuntoon. No, ei minua siinä kuitenkaan pahemmin sattunut. Ja yksi maanviljelijä veti traktorilla sen sitten tielle takaisin ja siinä me nostettiin, kun sen kahdestaan pystyi nostamaan pyörilleen takaisin, niin mä ajelin sinne Merimaskun pappilaan ja menin varovasti sitten makuuhuoneeseen, sinne pappilan makuuhuoneeseen. Sanoin isälle, että kun nyt kävi vähän niin kuin huono asia, että sovitaanko, että et ole vihainen. Ja se sanoi, että mitäs nyt tapahtuu. Mä sanoin, että no kun se Loidi pikkusen otti nyt itteensä tuossa minun reilussa. Tuli kai katsomaan sitä ja no herra jestas, ei yleensä kironnut, mutta silloin siltä pääsi jotain. Sitten se tuossa Uskilan mäen päällä oli semmoinen kuin autokorjaaja kuin Ryyppä. Se oli Mattilan vävypoika. Tämä Kaivola, niin. Ja anteeksi, sinä et tunne paremmin. Ja minä vein silleen, että pysyykö sinulla iso vasara kädessä, että kun tämä vaatii vähän niin kuin muotoilua, niin se on juu jätä siihen vaan. Ja minä jätin sen siihen ja sitten mentiin sitten katsomaan, kun se sanoi, että nyt tämä on valmis. Ja mentiin sitten ja isä katsoi sitä oikein hartaasti ja se sanoi, että no olisi voinut huonompikin tulla. Ja se sitten minä myin sen sitten pois, että ei se kummitellut kauan. Ei kun en mä myynytkään, kun mä pistin palasiksi ja purin sen tuonne mökille ja niin siihen kävi jo. Ja jäi niitä osiakin sinne ja kummitteli pitkään monet vuodet siellä nurkissa. Saikos Rafaelia koskaan suuttumaan? Onko ollut koskaan mitään suurta kukkosilmaa näkyvissäkään? Ei se, sillä oli semmoinen ote tähän elämään, että suuttuminen on niin kuin, se on väärin, ei se ole hänen sanojaan, että suuttuminen on synti, mutta se antoi ymmärtää, että suuttuminen on hallitsematon tilanne täällä pääkopassa, että se ei ole ihmiselle luontainen asia. Miten sitten, jos otetaan tunneskaalaa vähän enemmän, niin miten tunteiden näyttäminen ja niistä puhuminen ja muu, oliko se sitten sallitumpaa? Kaikki muu oli avointa. Joo, ei siinä ollut mitään. Hän oli hyvin lämminhenkinen ihminen ja ymmärtäväinen ja asetti asiat aina niin kuin tärkeysjärjestykseen, että mikä painoarvo milläkin on ja sillä lailla. Mutta sitten joskus tuli semmoisia tilanteita ja esimerkiksi nyt näiden kulkuneuvojen kanssa, niin kun meillä oli kylppätalli ja kun makuuhuoneen mittari näytti, että 37 astetta on pakkasta ja auto seisoi kylpässä tallissa, niin sen tiedettiin, että sinne kun menee
harras mieli mukanaan, niin ne yrittää startata, niin se ei hartaudesta tiedä mitään, että se on tietysti vaikea. Niin sitten joskus vähän niin kuin, muistan, kun se kuplavolkkari, siinä ei veiviä ollut. Ja sitten isä oli tämmöinen muun muassa konemies olevinaan, tai olihan se konemies. Niin, se sanoi, että lähdetään tuonne Piirosen Arville tuonne Uskilaan, että kyllä Arvilta syntyy veivi tähänkin. Ja mentiin Arvi juttu, niin Arvi katsoi, se oli oikein harras mies, niin se katsoi, ja sanoi, että jaa, no voiko se olla tämän kokoinen veivi, että saatko sinä sitä pyörimään, niin isä sanoi, että no laita semmonen. Ja sitten se laittoi ja sillähän sitä pantiin käymään niin iloisesti, mitään. Mites silloin, kun Rafael jäi sitten eläkkeelle, niin tätä uutta pappilaa puuhattiin. Joo. Niin oliko siinä jotain, että minulla on jotenkin semmoinen jäänyt, että Rafael ei ollut oikein Joonissa mukana. Että halusiko hän, että sitä ei olisi tehty, vaan halusiko hän nimenomaan tehdään se toinen pappila ja että tämä muokataan seurakuntataloksi? Ei, kun hän oli ehdottomasti sitä rakentamista vastaan. Hän sanoi, että se on pilaa koko tämän kylän idyllin, että se remontti, se kunnostusasia täytyy tehdä tähän taloon. Että tämä on hirsitalo ja tätä oli tutkittu, tuolla oli noi puumestarit ollut tuolla mennyt tuonne alakertaan tutkinut ton pohjan, että pohja on ihan ehjä ja ne poraili seiniin reikiä ja todettiin, että ihan terveet hiiret on. Niin se oli siitä vähän sydämistynyt, että kun sitten puhuttiin että tuommoista sanoo navetaksi sitä, että se on Tästä navetassa. Joo. Anteeksi nyt vaan minä... Ei se mitään hajusta ei ole jälkeäkään enää. Mutta sitten kun se valmistui, niin sitten hänen työhuoneensa oli siellä. Se oli siinä tämän puolemmaisessa päädyssä. Ja sitten siinä, kun lähdettiin työhuoneesta tonne päin, niin sitten oli se makuupaikka siinä, tämä makuukamari. Ja minäkin sitten joskus nukuin siellä ja kyllä sinäkin taisit jo nukkua. Ei koskaan. Joo. Niin, että se valmistui niin, että Rafael oli vielä virassa sitten. Oli. Ja tämä muokattiin silloin jo sitten seurakuntataloksi. Joo, tämän kohtalo oli sillä, että tämä puretaan pois. Niin oli joo. Ja isä oli sitten siitä vähän niin kuin sydämistynyt, eli esimerkiksi Tampereen hiippakunnan piispa ja asessori tuli kerran tänne käymään sitä varten, että tulkaa nyt katsomaan, että ehjää taloa ruvetaan purkamaan. Täällä pitäjällä mammonaa niin paljon, että kannattaa leikkimään tämmöisiä asioiden kanssa. Ja ne oli samaa mieltä. No hyvä. Mutta elettiin 60-lukua, jolloin Suomessa purettiin aivan mieletön määrä kaikkea vanhaa. Ja sitten tämä muokattiin aivan hirveän näköiseksi. Loisteputket, putkijalka, kalusteet ja järkyttävää, minkälaiseksi tämä muokattiin. Yhdessä vuosikymmenessä. Niin. No nythän tämä on palautettu sitten pappilamaiseen ilmeeseen. Joo, mä muistan tästä, että me haastuttiin Karnan kanssa Helsingissä, mutta Teleron kautta kyllä tuli viestejä tästä ongelmasta, että seurakunnan
luottamusmiesjohtaja Rafael oli vastakkain tässä asiassa pitkään. Oli, Teller oli sitä mieltä, että tässä oli yksi syy, minkä takia Rafael lähti merimaskuun. Hän ei niin kuin kestänyt tätä. Varmaan ei voi katsella enää. No saattoi olla yksi vaikutin siihen. Joo. No nyt me on haasteltu jo toista tuntia pitkälti. Haluaisitko kenties kävellä katsomassa näitä tiloja nyt vielä? Mutta minä kertoisin yhden ainoan episodin tähän rappuun, kun tässä on tämä rappu. Niin toi oli semmoinen hyvin tyypillinen paikka, jossa otettiin valokuvia. Eli siinä istuttiin aina noissa rappusissa ja tuollakin valokuvia. Ja sitten se oli meidän koiri on semmoinen ulkoilupaikka, eli kun siinä on katto pään päällä, niin vaikka sato, niin pistettiin tuohon kaiteeseen kiinni ja ne sai olla siinä sitten. Sitten hyvin tyypillinen poikavainen ilmiö oli, että minä kerran taisin 2 kertaa kokeilla, että kuinka se menee pyörällä alas, kuinka salissa tehdään kurvia ja sitten ajetaan tuosta alas. Se oli sitä aikaa vielä, kun minä laskin kapatoosiakin ilman kettinkiä alas. No miten siihen Pappilaan oli sitten se seuraelämän keskus tietysti. Paitsi että luottamushenkilöt piti kokouksia täällä, niin täältä kävi vieraita paljon. Tästä Kaarna kertoo muistoja lapsuudesta, että silloin kun kirkossa kävi, niin sitten tänne tultiin kahville. Jopa jouluaamuna tultiin tänne kahville. Se oli ihan traditio, että jouluaamuna pitäjäläiset tuli kirkolta. Niin, joo. Tai ennen kirkkoa menoa. No sekä että. Tuli, muista mä kuulun. Sekä että. Ne tuli pitemmältä, ne tuli ensin tänne. Joo, niin, tuli ennen kirkkoa tänne joku. Tai 6. Joo. Että on se ero nykyajasta aika tavalla, että miten pappilat oli keskeisiä. Ja pappila ei ollut siinä mielessä työaikaa. Hän oli aina töissä. Ja koti oli aina avoin. Mutta se oli hienoa. Ja, mutta toisaalta kyllä on kuullut senkin, että ei teilläkään niin kuullut semmoista niin yksityiselämää. Niin. Te ei tiennyt sitten, että mihinkä niin menee. Että mutta 51 me rakennettiin tuonne 2 kilometrin päähän se mökki ja se oli sitten meidän Rafael raitille. Aha, joo, sinne te paketitti sitten. Niin. Sitten kun alkoi olla niin sitten mentiin sinne. Se oli sitähän on rakennettu 2 vaiheessa, että alkuunhan siellä ei ollut mitään muuta kuin tuosta vähän matkan päästä tuosta pihalta niin oli semmoinen pihatupa, mikä purettiin ja sinne ja kasattiin siellä uudelleen. Ja se on melkein, ja siihen tehtiin sitten eteinen. Ja se on edelleen olemassa tuolla mökillä ja sitten tehtiin semmoinen laajennus siihen, että tämmöinen isompi huone. Mitkä sun velvollisuudet oli, kun taloon oli taas vieraita? Niin, pitikö sun olla mukana? Saatko se liueta pois vai pitikö sun papin poikana seurustella tai auttaa tampuurissa takkeja päälle ja päältä? Ei. Minulla oli enemmän tämmöinen seurusteluvelvollisuus, että minun täytyy ottaa ihmisiä vastaan ja ohjata ne istumaan ja keskustella heidän kanssaan. Siinähän mä opin niitä tuntemaan. Hyvä olla. Opin niitä tuntemaan, koska siinä tuli paljon esille semmoisia yksityiskohtia, joita haluttiin tuoda esille ja minä muistin, mulla on aika hyvä muisti ollut ennen, ei nyt enää. Minä muistin ihan tuommoisen pitäjäläisen kertoman
asian jostakin yksityiskohdasta. Minähän kysyin, että mitenkäs se asia jaksaa nyt. Että Sä käyttäydyt juuri niin kuin papinpojalta edellytettiin. Mutta tekee mieli kertoa tähän, kun me oltiin tosiaan, nyt nykyään on Särkäntie, nyt sitten silloin nimekäs silloin ollut, missä oli meidän mökki, mikä Vaari ja mummo oli rakentanut. Ja se oli tämmöinen, siinä oli mun äiti ja äidin sisko ja näin. Että semmoinen kolhos, oikein kunnon vanhan ajan tämmöinen 2-kerroksinen. Niin sitten kun isä oli kalassa siinä, niin Aku lähti täältä, sillä kun ne kaikki itse oli rakennettu nämä koneet, niin sitten tuosta ruohonleikkurista rakennettulla perämoottorilla, joka piti ihan hirveätä ääntä. Ja sä et ole ollut kuin joku 10-vuotias tai jotain semmoista. Ja isä oli kalassa. Mä muistan, kun tuli sanomaan, että kyllä se rovastin poika on sitten kohtelias ja ystävällinen, että se ajoi tuosta moottorilla ja pysäytti tähän minun kohdalle ja kysyi, että no tuleeko kalaa ja mitäs kuuluu. Joo, hyvä tapainen nuori mies kyllä. Joo. no, tähän täytyy ottaa lievä takaisinveto siinä mielessä, että kun kävin Lahden yhteiskoulua, niin Arne Rautiainen oli rehtoriamme ja hän oli semmoinen, minä opin sanomaan häntä natsiksi, kun hän oli niin semmoinen vähän niin kuin Hitlerin seuraaja ja sitä seuraava. Hän keksi mulle, että tulee jokainen kanslia-aika aina oven taakse heti. Minä menin ja kun ei se muuta keksinyt, niin se sanoi mulle, että nyt sinä rupeat pitämään joka aamu hartauden. Ja minä pystyin muuta kuin nyökyttelemään, ettei tule jälki-istuntoa. Ja minä rupesin pitämään siellä, että minä olin virsikirja mukana ja sanoin, että mikä virsi nyt lauletaan ja sen jälkeen pidin lyhyen aamuhartauden siinä ja koskettelin siinä semmoista nuorisomieltä, mikä nyt sen ikäisiä voi vaivata. Itsehän mä olin samanlainen kleinipoika. Niin. Ja sitten mä sanoin kerran sille Rautiaiselle, että eiköhän se aikas tämä minun saarnavuoro olla jo päätöksellä. Ja sanoi, että kyllä muuta, mutta sinä silloin virsikirjan sijasta, niin sinulla on mukana toi Uusi testamentti, että sä pidät hämäyksessä Uutta testamenttia mukana. Niin. Että hänen kontrolli menee siinä sivuun, että sinä olet tuhmumies. Rautiainen valmistui sua papin virkaan. Eikä nämä ollut rangaistuksia, kun se on mahdoton. No miten silloin sun lapsuusaikaan niin Lahdesta tuli Tuulanteei tänne kirkolle? Mm-hmm. Se tuli tuohon Kilsanpäähän siihen leirintäalueen rantaan. Joo. Kun minäkin olen tullut kerran siinä ja kun se on niin matala ranta, niin se tulee sinne miejuun ja sitten lähtee siitä takaperin vaan vauhdilla. Niin kapea pieni laituri siinä oli. Tuulantei oli jo myöhempien aikojen laiva, mutta vanha laiva oli Suomi-laiva. Mm-hmm. Aha. Ja sillä me joskus mentiin esimerkiksi seurakunnan matkoja, niin mentiin tuonne Paimelaan. Mm-hmm. Ja mä muistan, se oli hirveä kova myrsky silloin ja tuuli. Ja se kallistui kauhean paljon ja kapteeni tuli pyytää, että menkää kaikki tuonne niin tuulen yläpuolelle, ettei ne kallistu niin paljon, se pelkästään se kaatuu.
oli paljon tietenkin joukkoja. No. Mutta se Tuulantei oli vasta sitten myöhempi. Joo. Mutta oliko se, se sunnuntai-aamuna, siis se poimi näitä laitureilta ihmisiä. Mm-hmm. Ja milloin se sitten loppui tämmöinen vakituinen kirkkolaivaliikenne? Mitä mä en muista. Se ei se silloin ollut enää vakituista, kun me on sitten 60-luvulla ollut. Se on joku tilapäisjuttu. Joo, ei 60-luvulla. Ei varmasti, joo. Eikö silloin tullut se tehi vai koska se oli se? Joo, se oli se vielä 60-70-luvun vaihteessa. Joo. Joo. No miten sitten tämä leirintäalue, milloin se tuli milloin kunta vuokrasi sen seurakunnalta? Sekin tuli vasta sen jälkeen, kun te olette muuttanut täältä pois, eikö tullut? Siis puhutaanko nyt tuosta Laivarannasta, joo. No, joo, kun toinen leirittely on tuolla Parinpellossa, niin mä seurakunnan, niin mä en muista niitä vuosia. Miten se laivaranta ollut? Mun mielestä se oli no ainakin silloin 60-luvun. 60-luvun. Niin. 60-lukua se on, joo. Puolesvälissä oli. Ja siellä oli paljon telttailijoita. Se on ollut semmoinen ikävä tapaus, kun oltiin jotain kympihuikkeilla iältämme ja tällä seudulla pidettiin uimakoulua. Ja minäkin menin totta kai uimaan oppia ja sitten tuli yksi tyttö tuosta Savisten päästä, mä en muista sen nimeä. Laineen tyttö. Niin, Laineen tyttö, niin. Niin, Arilan Lainalta. Joo, niin yhtäkkiä huomattiin, kun menettiin ylös sieltä, niin että puukopissa on yhden tytön vaatteet. Ja sitten ruvettiin katsomaan, että no sehän on pakko olla tuossa laiturin päässä. Että se on sinne hukkunut. Ja sitten muistaakseni juoksin tänne pappilaan ja että soitetaan tuonne Vallalle, joka on meidän mökkinaapuri, niin lääkäri, että se tulisi sinne. Ja samaan aikaan kun se tuli, niin se sai sen tytön, löysi sen tytön, mutta se oli jo silloin vesien tehtävänsä. Ja ei se saanut, pitkään se Valla teki töitä siihen, mutta ei saanut virkoamaan sitä. Ja se oli sitten sillä selvä. Oliko tuolla Särkessä niin joku tämmöinen keinupaikka? Ei. Se on joskus ollut, kukas niistä muistellut, Paunon tyttäristä joku. Se on sitten 30-lukua. Se on tämmöinen kyläkeinu jossain siellä. Mä en muista sitä, mutta siellähän oli Särkään kärjessään oli aina juhannusjuhlat. Siellä melkein kaikki oli mun niinku pikkuserkkuja siinä, kun ne oli tämän Aino Rosendalin, joka on mun mummon sisko. Niin hän sitten sisarillaan. Joo, niin ja se oli Aino Maitahan, se oli se kärki. Niin, kaikki sieltä niin rannalta niin lähdettiin sinne, miehet keräsivät noin puita sinne ja teki sen kokon. Ja meillä oli kauhean kivaa lapsilla, kun kilpailtiin, että kuka jaksaa pitempään olla sitten aamuun asti siellä. No ihan uskomattomia aikoja, kun miettii, että ei voisi kuvitella. Toinen juttu oli sitten, kun sieltä noin Kutajan kartanosta tuotiin aina lampaat sinne Niemen kärkeen. Niin. Ja mehän käytiin sitä näitä lampaita siellä katsomassa ja juoksemassa pässiä karkuun ja kaikkea, että tästä jännitystä ei ole. Ja sitten täällä oli monta niin kuin porttia, kun oli ensimmäinen oli
no tietysti se leirintäalueen portti. Ja siinä oli sillä välistä, kun oli se Seppälän, Anni ja Eemeli, Seppälän talo, ja niillä oli sitä karjaa, ja niillä oli aina pari hevosta, jotka oli sitten siinä irrallaan. Siitä oli myös jännä mennä sitten, kun mä kans vähän aina niitä hevosia sitten ajattelin, että jos ne hyökkää jostain kimppuun. Sitten oli vihreä portti nimeltään, mistä nyt lähtee tämä Rafaelin raitti. Ja siinä oli portti, sekin oli varmaan niitä eläimiä varten. Ja sitten oli siellä pidempänä, mä en nyt tiedä mikä särkä, en tiedä mikä on, mutta aika pitkälle saa mennä siitä melkein varmaan kilometriä eteenpäin, niin oli seuraava semmoinen harmaa portti. Et niillä oli tosi laaja alue sitten niillä eläimillä siinä niin liikkuu. Sitten me keksittiin, tämä ei mun haastattelua, mutta keksittiin näiden pikkuserkkujen kanssa, että me oltiin näitä portin avaajia, me odotettiin aina, että Soku tulisi autolla, ja sillä oli harvalla auto, ja se oli. Ja nytkin me puhutaan ihan sujuvasti vihreät, että metkö hakee postin vihreältä portilta, niin ei yritti ihmettellä, näkeekö noin näkyviä odottajia vielä. No kävikö täältä muita oppikoulua täältä kirkolta, että oliko sulla matkaseuraa? Juu, kävin semmoinen, minä en tiedä tunnetteko tai tiedättekö semmoista kuin Pentti Forsman, semmoista, joka on Askaltella tietää. Se on valtion, se on Suomen Pankin hommissa. Oli eläkkeellä. Ja se oli semmoinen oikeastaan aikamoinen luonnonlapsi, että vähän opettajat niin kuin sorsi sen takia, kun se oli semmoinen luonnonlapsi ja esiintyi hyvin noin epäkorrektisti, että hän teki niin kuin siitä koulukäynnistä oman näköisensä. Että ja Penan kanssa on vielä ei se kovin kauan, kun oliko se viime kesänä, kun 2 vuotta sitten se soitti ja ne oli syömässä tai tapasi joku. No mites oliko teillä millähän Maattolan porukoihin yhteys kanttoriin? No minä muistan sen vanhan Miljardin. Niin. Sehän opetti minut soittamaan ukkonuuan niillä vanhoilla uruilla. Niin, sitten kun isä sävelsi sen Kirkkotiellä laulun, niin se näytti, että kuinka se menee. Ja minä sitten kattelin sormet tai menee tolla lailla ja soitin sitten se, että kelpaako tämä. Mutta sillä oli oliko se Ville Hart? Ville Hart, joo. Sillä oli sydäntä siinä soittamisessa. Se oli kirkollista musiikkia, kun se soitti, niin se oli todella niin kuin paneutunut siihen, että ei ollut mitään semmoista automatiikkaa eikä konemaista koskettelua, vaan siinä oli mies mukana ihan täysin. Joo. No miten teitä kirkollisporukkaa sitten oli Suntio, Palo. Vanha Palo. Niin. Joo. Oliko näihin sitten tämmöistä perheiden välistä yhteyttä vai ei? Se oli vaan tämmöinen virkasuhde näihin. Joo. Kainopaloon tuli semmoinen tuttavuus mulla, kun minähän, vaikka mä kävin oppikoulua, niin minähän toimin täällä Hollolan Kappalaisen pojan, eli Nikalin pojan kanssa haudan kaivajana. Jaha, se on monipuolinen virka. Meillä on Urkurina, meillä on haudan kaivajana. Joo, mehän vastattiin
kaikista hautojen kaivamisesta ensin ja sitten Jussi kun lähtikö se Ruotsiin vai mihinkä se lähti, niin minä sitten kaivoin niitä yksinään. Et sä kyllä ihan yksin ole ollut, mutta sä et muista. No kyllä, minä... Muitakin varmasti. Ei ollut muita, kun minä kaivoin yksinään ja minä kävin aina Kaino kysymään, että montako on siirtynyt nyt sille puolelle ja sanoi, että hän tulee näyttää mihinkä kohtaan kaivot. Minä vein suurin piirtein laudut tai lankut sinne ja sanoin, että tähän kohtaan näin. Mutta ei sitten kauan voinut kestää sitä. No ei sitä niin kauan, mutta kyllä siihenkin riittyy tämmöisiä episodeja, että kun Hollolan hautausmaalla tämä ei kuulu mikään äänitysasioihin. Eikä kannata kertoa. Mutta minä lyhyesti vaan kuvailin tänne, että siellähän totta kai meistä jää aina sinne haudan pohjalle tiettyä todistetta, että tähänkin on haudattu joku. Ja tuli sitten yhteiskoulussa kerrottua, että kun biologia ei kun mikä se nyt biologia vastaava oli se, joka opetti, niin minä sitten sanoin välitunnin, että kyllä ne on tuttuja nuo pääkallot mulle, että niitä on jo haudan kaivuussakin tullut esille paljon. Niin yksi kaveri sanoi, että hän ei usko. Että no, minä voin tuoda muovikassassa sulle yhden, että minä iltasella heittelen tuossa yhden, niin siitä varmaan tulee. Että se on semmoisella alueella, että siellä on haudattu paljon ihmisiä. Ja minä otin muovikassin tuosta keittiön laatikosta ja pestin sen pääkallon sinne ja aamulla menin linja-autoon ja tunnille ja sitten vinkkasin tuossa katsomaan, että pääsee kurkistaa. Se oli ihan kauhuissaan. Sitten meillä oli semmoinen piirustuksen opettaja, semmoinen, en minä muista enää sen nimeä, mikä se oli, mutta se huomasi, että siellä on jotain mielenkiintoista nyt tapahtumassa. Se käveli sinne luokan perälle ja kysyi, mitä sulla on siellä laukussa? Ja minä sanoin, että no ei siellä mitään, että kunhan nyt on jotain, että kassin täyttä. Niin sanoi, kassi tänne heti ja se julmeni minulle ja se tempasi sen auki ja se näki heti, kun siellä hymyili pääkallo. Se sanoi, että sinä poistut tästä luokasta heti ja tästä koulusta heti. Että menet sinne, mistä olet tullutkin tämän kallon kanssa. Minähän kiitoksia tiedosta. Näkemiin. No. Minä lähdin sieltä pois. Ja seuraavan kerran sitten kun menin kouluun, niin tuli Aarne O. Rautiainen. Sitten hän sanoi, että pitääkö se paikkansa. Sinä ottanut pääkalloja tuonut tänne kouluun. Sanoin, että no, muovikassissa oli vähän piilossa yksi. En minä sen kanssa mitenkään esitelmää pitänyt täällä. Ja se julmeni minulle niin hurjasti. Se pisti kirjoittamaan jotain oppikirjaa niin monta sivua, että kirjoitat siitä moneen kertaan, että kirjoitat nämä sivut, että rangaistukset. Ja minä kirjoitin ja sitten sanoin, että no niin, että että tästä ei puhuta sitten enempää. Sitten kun hautamassa takaisin pääkallossa. Ei. Mutta onhan toi vaihe, niin kuin, kun mä muistan sen vähän siitä ajasta, niin onhan se jäänyt niin pahasti mieleen, koska musta se on ollut kauheata. Niin kun tämä onnettomuus oli tapahtunut ja tämä kuoli kaikkien näiden Töölön namoiden kautta sitten
Koskelan sairaalaan siirretty, mikä oli niin sanottu kuntoutussairaala, missä nyt ei kyllä muuta tehty, kun laitettiin römmeillä kiinni sänkyyn. Mähän vein Akunan joka viikonlopussa kotiin. Aina kun mä tulin töistä, niin mä hain perjantaina ja toin maanantaina, koska mä en kestänyt sitä ajatusta, että mä sanon suoraan, että heillä on liian vähän hoitajia, että ei täällä niin voi ja ei pysynyt paikallaan ja pelkästään tuolla päänsä. Niin sitten hän oli jutellut sitten näille tässä perushoitajia siinä oli, niin kans pyysi mut, että voisitteko tulla tänne vähän, että nyt menee huonosti, että nyt tämmöisiä asioita täällä puhutaan. Puhuu pääkalloista. Joo, ja luista ja haudan kaivamisesta. Ja ne oli ihan, että nyt mennään tosi huonoon suuntaan. Sitten mä olin pakko sanoa, että tämä kyllä pitää paikkansa valitettavasti. Mutta ajattelee, että silloin kun ihminen ei edes tiedä, missä se on, missä kaupungissa se on, ja missä näät nousee sitten. No niinhän tähän toki nämä haudankaivajat nytkin sanoo, että jatkuvasti jotain löytyy. Niin. Totta kai. Joo. Nyt meitä ei ole enää kerätä niitä luuhuoneisiin, vaan ne haudataan saman tien. Niin. No, sitten ne kaivettiin se vähän syvemmälle ja sitten sinne piilotetaan. Piiloteltiin hiekkaa. Siis tuossa hautausmaassa on kymmeniä tuhansia vainajia 700 vuoden aikana. Niin, että Niin, se olisi 10 000. No, luulisin. Ja sitten se on, en nyt enää pysty sanomaan, mutta silloin kun sitä sen homman päällä oli, niin pystyi sanoa, että tosta sitten tulee paljon, vaikka siihen kasvoi kaunis nurmikko. Ja, niin, että toi on sitten se paikka, mistä niitä nousee. Että Palonkaino oli semmoinen, joka se oli pikkusen niin kuin vieroksuvainen noille vainaille ja jäännöksille, että se ei oikein. Kun minä joudun monta kertaa semmoiseen tilanteeseen, että tuli arkku vastaan, ihan ehjä arkku ja koputin kantapäällä ja kantta ja se kumisi niin kuin tyhjä arkku ja jos Kainu oli siinä, minä sanoin, että tuletko jeesaamaan, että vähän, että saadaan vähän tässä kappaleeksi ja noin, että ei ihan tule, ettei ihan kestä sitä katsoa. Se oli semmoinen, ei se ollut oikein sen ikäiselle. Mutta papin poikana joudut seurusteluupseeriksi, joudut varaurkuriksi, varahaudankaivajaksi kaikkea, ja sitten varapapiksi vielä koulussa aamuhartauksien pitäjäksi, niin että todella papin poika. Ja kaulukset kunnossa koko ajan. Mutta se vaatii sitten sen kapatuosien ajon alas ilman ketjuja. Kyllä. Siihen päätteeksi, että se saa niin kuin nollata. Niin. Joo, se oli karmea asia, kun mulla oli pakko kaataa se siellä alhaalla, kun mä huomasin, että nyt on vauhtia liian paljon. Millään ei pysty pyörittämään, mutta mä kallistin sen pyörän tuolla ensin. Mulla oli pääkin ihan veressä joka puolella ja olkapäät auki ja kaikki kädet auki. Ja ne tuli tänne huusolle ja jätin pyörän sitten tuonne, millä oli liikkeellä, niin laskin vapaalla tuot tulemaan. Ja isä oli jossain pitäjällä ja sitten meidän sisäkkö tuli kattoon, se oli pyörätyö heti, että ei herranen aikaisemmin, että minkä näköinen sinä olet. Ja minä sanoin, että jos nyt hiljaa nyt, minä menen tuonne saunalle vähän niin kuin pyykille ja täällä vaan rupeaa kertoa kellekään. Ja sitten isä tuli ja minä olin tuolla sängyssä ja laitoin itsestä sidettä ja laastaria ja kaikkea. Ja isä tuli ja sanoi, että jaa, että sinä olet näköjään vähän kokeillut niin kuin kallon kestävyyttä. Ja minä sanoin, että onko sulla mitään
niin kuin semmoista rasvasta ainetta, että ei ottaisi toi hefta kiinni niin pahasti. Sanoin, joo kyllä on, mutta ei puhuta äitille mitään. Se meni tuonne vessaan sitten ja haki sieltä sen, muistan sen merkinkin, se oli Noviform-niminen salva, semmoista ja se siveli sitä sitten niin. Ja kyllä se niin näkyy, niin ei minun päätä näe mitään. Että kun sanoit, että nyt, niin tuli mieleen se, että kun Rafael ja äidinkieli oli ruotsi, niin puhuttiinko teillä kotona ruotsia sitten? No saunassa puhuttiin. Ai saunassa puhuttiin, että isän kanssa puhuttiin ruotsia. Joo, no aivan pikkusen puhuttiin, mutta ei me mitenkään niin kuin sitä viljelty täällä normaalisti, että se tietysti niin on, kun minä olin Ruotsissa Göteborgissa, niin minä olin Volvolla harjoittelemassa teknistä varten, niin me jouduin siellä semmoiseen kielikouluun, kun ne pani minut opettamaan, kun siellä oli kaiken maailman kansalaisia, niin minulle tuli semmoinen monikielisyys siellä kaupanpäällisiksi. Sanoin, että ota tästä ryhmä itsellesi ja opetat niille, kuinka niitä maahanmuuttajille ruotsin kielen alkeita. Niin, kuinka Volvoja laitetaan kokoon. Ja minulla sitten silloin niitä silloisen tsekkoslovakialaisia ja jugoslavialaisia ja asuttiinkin, ja hänkin oli vielä mukana, niin asuttiin jugoslaviperheessä alivuokralaisena. Oli Saagrenskassa töissä. Saagrenska on iso göteborgilainen sairaala. No mites oliko Rafael sitten jossain vaiheessa tai tarvetta siis puhua ruotsia muiden ruotsinkielisten kanssa? Pitikö hän yhteyttä Hollolan ruotsinkielisiin? Ei. Mutta hänellä oli professori Öhman, joka oli hänen luokkakaverinsa Helsingin yliopistosta. Niin, Norsista, niin. Kun Öhman otti aina välillä lauantai-paukut, niin se rupesi aina puhua ruotsia. Ja soitti meille, ja minä kun menin vastaamaan puhelimeen ja sanoin, että täällä on Öhman, niin minä tiesin, että onpa svenska sitten. Pitkiä puheluita, mäkin tuolla mökillä puhuttiin, kun niitä kuulin. Mites Engström hän oli ruotsinkielinen ja ennen kaikkea hänen rouvansa oli ruotsinkielinen. Että kun hän oli kappalaisena niinkin pitkä Engströmin alaisena, niin joo, tarkistella, että oliko Engström ja Rafael puhuisi ruotsia keskenään. En minä tiedä, mä en kuulu sitä. Niin, sä et voi, koska Engström kuoli 42, mutta niin siinä voi olla. Joo. Kun Engströmin rouvassa sanotaan, että hän ei koskaan oppinut kunnolla suomea. Että niillä täytyy olla ruotsi perhekieli. Mutta mä muistan sen, kun isä sanoi tästä nimen suomentamisesta, niin se sanoi, että silloin kun hän tänne papiksi oliko se Hämeenlinnaan tai jonkin suomenkielisellä alueella, niin että häntä ruvetaan sanoa sitten römmiksi. Niin täällä kyllä rovasti römmä. Niin, ajattelin, että hän laittaa sen saartioksi ja suojaa sen sitten muuta. Ai se on suojattu nimi? Meitä on 4, jotka on pelkästään säätiöt ja tytär, joka on Säätiö Itkonen, joka on pappi. Ja hänkin mä sensin ottaa vaan pelkän Itkosen, niin voi että mä sanoinkin, että sä et voi tehdä noin. No mistä hän keksi tämän nimen? Onko sillä joku merkitys, mitä saartio tarkoittaa? Se on, isähän oli tämmöinen taiteilija luonne tavallaan, niin se tuli niin kuin täältä naksanti hänelle, että se on näin. Runoiliko hän enemmänkin? No kyllä hänelle tuli semmoisia
runon pätkiä, silloin tällöin aina jotakin, mutta ei. Kirjoittiko hän pöytälaatikkoon? Eihän mitään semmoista, mutta hän oli semmoinen taiteellinen, että se tuli eritoten musiikin kohdalla esille, että kun hän esimerkiksi kuuli radiosta jonkun orkesterin, varsinkin jos oli tämmöinen jousiorkesteri, niin jonkun, kun hän oli itse viulisti nuorena ennen kuin käsi katkesi, niin käsi meni 4 kohtaa poikki ja silloin loppui hänen viulunsoittoura, mutta hän oli aika pitkällä viulistina jo ja sillä lailla se niin kuin sitten. Joo, tosi monenlaikas ihminen ollut. Kyllä. No siellä Engströmettihän oli tämmöistä musiikkiporukkaa. Rova Engströmin veljet on Rautavaaroja. Joo, Johanneksen ja Kallion kanttorit. Joo. Ja nämä Rautavaarat, Juhani on sitä samaa sukua ja Aulikki oli toi Järrän huvila on näiden Rautavaaran veljistä rakentama. Joo. Se oli heidän kesäpaikkansa. Joo. Sen kuistin yläpuolella oleva kamari on Aulikin kamari. Aulikki Rautavaara oli kuuluisa esiintyjä. Oopperalaulaja, kyllä. Joo. Niin, että sanotaan, että Engströmien aikana täällä laulettiin ja soitettiin tässä Oopperassa. Että jos Rafael kappalaisia hyvinkin liittyy siihen joukkoon sitten. Joo, kyllä täälläkin soitettiin jatkuvasti. Jos ei isä soittanut sitä, minä soitin ja minun äitikin soitti jonkun verran. Ei se, mitään, niin kuin, hänellä ei ollut korvakuulosoitantoa, mutta isä soitti korvakuulta, minä soitan nyt. Sä et tunne nuotteja ollenkaan. Minä en tunnu yhteen aikaan. Aiko soittaa mitä vaan? Ei, aina just. Absoluuttinen sävelkorva vielä vai? Minä tiedän, minulla ei ole mitään absoluuttia enää. On meillä lapsillakin. Mikä se on tilanne, toi lähtee pois? Pitäisikö Ei se mitään haittaa, ei meillä ole mitään. Joo, mutta Lähtee pois, kun lähtee, me laitetaan ovilukkoon, kun me lähdetään sille. no miten sä nyt haluaisit ottaa kuvia? Me voitaisiin ottaa tuossa tietysti portaat on ehkä semmoinen paras paikka tässä, jos tuosta pääsee.